Terveisiä turvekylvystä. Älä sinä nyt tue tollasta hullutusta. Totta kai. Turvekylpy on ihanaa. Kävelin kasin ohi. Teki niin mieli mennä sisälle hakkaamaan Inkaa. Sä oot sairas. Joo. Tässä on vaan levätty jo ihan tarpeeksi. Hei. Toi ei kuulosta täysikäisen järkevältä puheelta. Joo, kyllä sitä sanotaan, ettei missään nimessä kannata. Varastan Seppo ja Tanja kaupasta. No kai sitä nyt omaa supermarkettiin voi luottaa. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri ei sanoo. Nyt on kyllä niin hyvä ja energinen olo, että mä menisin mieluusti hakkaamaan Inkaa. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat tätä. Mutta mä oon jo ihan terve. Ei ku... Sä oot sairas. En. Mä oon jo ihan terve. Te? No mä tekisin 2-3 paskaa vesessä. Niin, mä rakastan paskaa. Hasse, se pitää mua sankarina. Joo, mä pidän töihin menosta. Voi helvetti! Tästä irti, tapaa sun! Sä oot keskiviikkona leivän päällä. Eihän tässä mitään viisejä keripejä ole. Tämähän on enemmän sellainen... Veitti. Totta. Ja viisas kuin... Makkarasoppa. Erittäin huomaavainen ja tunnon tarkka. Homo. Haista paska. Kuu. Ei minulla muuta kuin, että tämä lyhty on kuu, minä itse kuukko, tämä pensas minun pensaani ja koira tuossa minun koirani. Niin varmaa, joo. Kuukko ei tunnu kiinnostavan ketään. Paska. Tulee. Mutta toisaalta. Luumu kiisseli. Ei voita perunamuusia. Niin kuin ei. Seksi perhe-elämään. Mutta oli miten oli. Jätetään tämä asia hänen viisautensa varaan. Ja kuunnellaan... Veikki alku! Ja tässä... Tässä on... Miss... Siis... Mitä helvetti? Seppo... Mikas niin? Minä olen telkkaris. As I walk through the valley where I harvest my grain, I take a look at my wife and realize... Koita nyt rauhoittua! En ikinä. Perhana! Seppo, suus kiinni nyt.